hiukan vaihdetaan ihan tämmöiseen suoraan kliiniseen työhön ja kliiniseen aiheeseen. Meillä on aika paljon näitä urheilijanuorukaisia meidän vastaanotolla, jotka ovat siellä punttisalilla käyneet aikaa viettämässä, ja urheilijahan ei tervettä päivää näe, ja aika tavallisia on meilläkin erilaiset liikuntaan, urheiluun, eritoten voimaharjoitteluun liittyvät rasitusvammat. Ja nyt meillä on Jaro Junnila, ortopedia- ja traumatologian erikoislääkäri, alustamassa tavallisimmista tulesongelmista. Ehkä siltä näkökulmalta, että milloin on todellinen kiire asian suhteen, milloin siihen täytyy tarttua heti ja milloin ehkä vähän leppoisammallakin aikataululla voidaan edetä. Ja varmasti Jaroa saa keskeyttää, kommentoida, kysyä, jos jokin jää ja mietittäväksi. Mä yritän olla hereillä ja jakaa myös etäyhteyden päähän puheenvuoroja Eevan kanssa. Mut Jaro, ole hyvä. Kiitoksia. Tämä varmaan kuuluu kaikille. Mä en tiedä, onko tämä joku vitsi, että tässä on joku ortopedi luennoimassa heti viinaluennon jälkeen, että joku tämmöinen kytkös. Eli Junnila Jaron nimi, kiitoksia puheenjohtajalle ja kaikille, että sait tulla tänne keskustelemaan. Ja toi otsikko oli vähän erilainen, mitä Antti Jussi oli tuohon alun perin pistänyt. Mä ajattelin, että varmaan se, mitä te haluatte täällä kuulla ja mistä haluatte keskustella, niin on tämä, että teidän työolosuhteissa, eli jos siellä jotain paukahtelee naksuun, joku paikka on kipeänä, niin milloin siihen pitäisi reagoida ja milloin ei. Eli se on se näkökulma, mitä mä ajattelin tässä käydä läpi. Itsestäni tausta, eli on ortopedi, traumatologi, käytännössä leikkaan laidasta laitaan tällä hetkellä eniten tämmöistä niin sanottua urheilullista kirurgiaa, eli murtumia, jänteitä, kaiken maailman tähystyksiä, eniten olkapäätä, polvea. Aiemmin tein myös tekoniveliä, mutta en enää. Ja työpaikka on HUSSi, on se pääpalkan maksaja, eli on Hyvinkäällä 3 päivää viikossa. Sitten käy lohjalaisten olkapäät leikkaamassa ja sitten käy vähän tuolla privaatin puolellakin. Olen Espoo, tai murheellisen blues-joukkueen lääkäri, ollut viimeiset 5-6 vuotta. Ja nyt sitten jatkan siellä vielä Espoon puolella tämän uuden joukkueen myötä. Itsellä urheilutausta aika laajalti. Sidonnaisuuksista pitää aina kertoa, että ei ole muuta kuin tämä perhe, johon on sitten kovasti sidoksissa. Halusta ei, niin aina siellä on. Sisältö. Ajattelin, että tuki- ja liikuntaelimistä aika laaja. Niin tätä käytäisiin läpi eikä vähän tämmöistä yleistä. Sen jälkeen sitten käytäisiin 3 eri aluetta, eli enemmän tämä selkä, polvi ja olkapää, jota ehkä eniten tapaatte sitten kuitenkin noissa teidän olosuhteissa. Ja sitten käydään vähän keskustelua, yritetään jättää siihen aikaa. Eli kysymyksiä saa esittää, saa keskeyttää. Ja varmaan se, mikä niin kuin teitä eniten arveluttaa tuolla teidän olosuhteessa, että mikä on akuutti vamma, vaiva. Eli mikä on, niin kuin, milloin pitää reagoida, milloin tehdään väärin, jos ei reagoida. Ja mun näkökulmasta, jos mä ajattelen omaa työtä, niin se akuutti vamma on, eli meillä jotain sattuu, joku vamma tulee ja hoitamattomana aiheuttaa pysyvän haitan. Tai joskus pahimmillaan voi olla hengenvaara. Hengenvaara lähinnä tulee, että painot tippuu rintakehälle, tulee ilmarinta, sitten tulee paineilmarinta, siihen voi kuolla. Eli nämä tämmöisiä traumatologisia hommia, mutta sitten jos me mennään näille jännepuolelle, nivelpuolelle, niin eipä niin ihmiset kuole. Mutta se, mitä voi tapahtua, on se, että me voidaan saada pysyvä haitta. Eli olkanivelle menee pois paikoiltaan, se on pitkään pois paikoiltaan, me saadaan hermovenytysvamma, joka voi olla aika pitkäaikainen, tai sitten jos tulee joku välilevy pullistuma, tämmöinen kaudatilanne, eli se sitten tukkii tuon selkäytimen täysin, ja siitä tulee tämmöinen hermopuristustila, heikkous, se, että jos ei me sitä tarpeeksi nopeasti hoideta, niin siitä tulee pysyvä haitta. Eli nämä on niitä tilanteita. Sitten meillä on se, että jos emme jollain tietyllä aikavälillä hoideta näitä vammoja, niin se hoitotulos voi huonontua, tai sitten me odotetaan tämmöiseen myöhäiskorjaukseen, ja tämä tulee myöhemminkin tämä aikaraja, mutta meidän näkökulmasta periaatteessa kaikki nivesiteet, jänteet, murtumat, kaikki alkaa jämähtää 2 viikossa aikuisen ihmisellä, niin tämä 2 viikkoa on meillä semmoinen niin kuin aikaikkuna, että silloin me mielellään haluttaisiin nähdä, että tehdäänkö asialle jotain vai eikö tehdä. Eli sitten jos se menee se 2 viikon yli,
niin tota sit on aina vähän se, että okei, että lähdetäänkö me enää sörkkimään sitä tavallaan verenkiertoa siellä vai tyydytäänkö me sitten tämmöiseen, että käydään sitten myöhässä korjaa sitten, kun on kaikki tietyllä tavalla jähmettynyt ja mennään sitten 3-6 kuukauden jälkeen sitten korjailemaan niitä tuloksia. Lukkiutunut nivel, se, että jos ei polvi jää jumiin, eli käynnössä tyypillisesti on tämmöinen nivelkierrukkavamma, missä se kierrukka jää siihen nivelen väliin, tulee tämmöinen mekaaninen lukko, niin ei siellä paljon kävellä. Niin kyllä se on sitten taas tämmöinen, että se on parempi hoitaa sitten heti pois saada. Lisävammojen mahdollisuus, eli meillä on osa sitten tämmöisiä vammoja, joiden kanssa ihmiset pärjää. Sitten, jos ei niitä hoideta ajoissa, niin sitten on aina niin kuin mahdollisuus, että meille tulee niin kuin pahempi vamma. Esimerkiksi tyyppiä tämmöinen joku polven tämmöinen multiligamenttivamma, eli meillä menee vaan sieltä monta nivelsidettä rikki. Jos se koko ajan hetkuu, joku 120-kiloinen jätkä astuu sille, niin kohta siellä on sitten murtuma, verisuonivamma, hermovamma mukana. Eli nämä on sitten näitä. Ja sitten meillä on osa näistä, että meillä hoitamattomana aiheuttaa vammaista pahenemisen ja sitä kautta hoidon hankalautumisen. Tyyppiryhmä on tämmöiset nilkkavammat. Mä aina sanon, että me jaotellaan esimerkiksi nilkkamurtumat, että meillä on stabiili tai instabiili. Eli stabiili murtuma, niin sitä ei tarvitse leikata, instabiili leikataan. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että siirtyykö telaluu vai ei. Ja tämmöinen täysjärkinen ihminen ei kävele käytännössä instabiililla nilkalla. Eli se on niin hetku, ettei se pysty. Poikkeus on se, että nämä, jotka vetää vähän enemmänkin viinaa, niin ne kyllä pystyy niillä kävelemään. Ja näiden kanssa sitten väliin ne tulee vastaanotolle vasta 3-4 viikon päästä ja se nilkka aika huonossa kunnossa. Aina vaikea sitten miettiä, että mitäs me nyt tehdään. Mä aina sanon meidän nuoremmille kollegoille, että jos potilas kävelee nilkkansa kanssa vastaanotolle, niin se on stabiili murtuma, ei tarvitse leikata. Jos se ei kävele, niin sitten se on mahdollisesti leikattu. Se, mikä on akuutelle vammoille tyypillistä, suuri osa näistä akuutista vammoista ajatellaan, että ne on tämmöisiä kontaktivammoja. Se, mikä niillä on hirveän tyypillistä, on se, että jotain tapahtuu äkillisesti. Se, että jos joku paikka kipeytyy pikkuhiljaa, niin harvemmin siellä on mitään tämmöistä niin kuin akuuttia hätävaivaa, vaan että jotain tapahtuu. Oirekuva muuttuu. On ulkoinen kontakti, tuli äkillinen kiertoojennusvääntö. Tai sitten on joskus se, että meillä on joku miedompi vaiva ensin ja sitten yhtäkkiä tapahtuu. Et kun ihmiset kysyy, että sattuuko jotain äkillistä, niin kyllä ne yleensä osaa sanoa. Esimerkiksi selkäpotilaat, jos niille tulee joku iskiaskipu, niin kyllä mä niitä kysyn, että nostitko jotain, teitkö jotain, tuliko jotain äkillistä. Ja sitten sanoo, että ei, että se on pikkuhiljaa tullut. No sitten me tiedetään, että ei tässä nyt ole niin hätä. Mutta jos se potilas kertoo, että se nosti laatikkoa, tuntuu joku napsahdus, seuraavana päivänä jalka alkoi puutua, niin käytännössä tarkoittaa, että sillä on välilevy tyrä, eli siellä on mössö tullut ulos välilevystä ja sitä kautta se tulee. Eli kyllä nämä menee vain yksi yhtä. Ja tämä, se mitä osataan sanoa, mikä sitä oli, tämä joku julkis oli just sanoa, että oli lentopalloa hyväntekeväisyystilanteessa pelaamassa ja napsahti jalassa. Sen tiesi, että siellä on joku kierrukka tai eturistisen rikki, se haastattelun perusteella. Se ei ole yleensä käynyt magneettikuvissa. Kyllä nämä tietty vammamekanismi napsahtaa, paukahtaa, tulee tietty oire, niin sitten sen suunnilleen tietää, mitä siellä on käynyt. Ja tässä on tämä kahden viikon sääntö, että se 2 viikkoa on meillä vähän semmoinen, jotenkin me tuolla tehdään esimerkiksi semmoisia hoitoketjumuutoksia tuossa sairaalassa tällä hetkellä, että me yritetään tietyt vammat pitää meillä siellä sairaalassa seurannassa ensimmäistä 2 viikkoa, ennen kuin me siirretään ne sitten tuonne niin kuin jatkoseurantaa muualle, käytännössä terveyskeskuksiin. Se, mikä ei sitten noudata tätä 2 viikon sääntöä, on nämä totaalipareesit. Eli jos meille tulee semmoinen, joku nostaa punttia, sattuu selässä, alkaa jalka puutua, niin ja jos jalka menee täysin läpsyksi, niin sitten se on päivystystapaus. Ne meidän pitää päästä leikkaamaan tarpeeksi nopeasti. Luksaatiot, organivelo pois paikoiltaan. Käytännössä mitä nopeammin me saadaan se takaisin paikoilleen, niin sitä helpommin se menee, ja sitä vähemmän siihen tulee näitä liitännäisvammoja. Ja sitten on nämä lukkiutumiset. Eli nämä on semmoisia päivystystapauksia sitten. Se, mikä on ei-akuuteille vammoille tyypillistä, näitä mä kutsun niin kuin rasitusvammoiksi. Ja se, mistä rasitusvamma tulee, käytännössä tarkoittaa, että johonkin elimen osaan tulee ylirasitus. Eli verrattuna se, mikä se sietokyky on. Ja yleensä nämä syntyy pikkuhiljaa. Eli kun ihmiset kysyvät, että tuliko tämä äkillisesti, vai tuliko tämä pikkuhiljaa, niin sitten kun ne sanoo, että tämä tuli pikkuhiljaa,
Niin käytännössä silloin se tarkoittaa, että ei tässä nyt ole hätää. Se, mihin näitä rasitusvammoja, tämmöisiä, että voi tulla, meillä voi tulla luihin lihaksiin, jänteisiin, nivelsiteisiin, niveliin, välilevyt, kierrokat. Ja se, mitä sinne voi tulla, meillä tulee murtumia, tulehduksia, revähdyksiä, venähdyksiä. Se, mikä siellä on altistavana tekijänä, on ruokavalio, että mitä syödään, sillä on merkitystä. On uni, sairaudet, lääkitykset, sitten tämä rasitus, lepomäärä, tekniikka. Ja sitten on lisäksi synnynnäistä. Eli esimerkiksi jos on olkapää ryhti näin ja olkanivelet noin, niin se lähtee helpommin paikoiltaan kuin semmoiselle, jolla on hyvä ryhti. Se, jos te mietitte tätä hoitoa näissä rasitusvammoissa, niin tämmöinen perussääntö tuolta urheilijamaailmasta, että jos me hoidetaan vaan sitä akuuttia vaivaa ilman, että me arvellaan, että mikä tässä on taustalla, niin harvemmin me saadaan hyvää hoitotulosta siihen akuuttivammaan, vaan meidän pitää sitä kokonaisuutta hoitaa. Meillä on esimerkiksi noin jääkiekkoilijoiden kanssa tekemisissä, niin kaikki nivusvaivat, mitä niille tulee tämmöisiä, jotka ei ole äkillisiä, niin kyllä me katsotaan sitä ryhtiä. Yleensä se on sillä, että menee niin peppu pitkällä ja tämmöisenä, ja sitten ihmetellään, minkä takia nivunen on kipeä, kun ne tekee koko ajan tätä liikettä. Niin. Ja meidän pitää sitä kokonaisuutta sitten hoitaa siinä. Selkä. Anatomia, eli jos mietitään selän anatomiaa, niin koko homma lähtee luista. Eli nikamat on käytännössä, mä aina sanoin, että ne on luisia laatikoita, jotka pitää meidät pystyssä. Sitten meillä on siellä välissä, meillä on välilevyt. Eli tuolla niitä aina esittelee, että ne on vähän niin kuin jääkiekko, jossa on semmoinen voimakas se ulkokuori, mutta sitten se on sisällä täynnä mössöä. Ja ne on vähän tämmöisiä iskuvaimentimia, ja niistä me sitten taivutaan joka suuntaan. Hermot, eli selkäydimen aivojen jatke, menee käytännössä täällä nikamien takana on tuo aukko, missä menee se selkäydin. Selkäydin itsessään loppuu suunnilleen jonnekin tuonne ylätasolla, ja sitten sieltä vaan hermot jatkaa tuonne alas saakka. Ja nämä hermojuuret tulee sitten aina täältä nikamien välistä, eli noista välistä, ja hermottaa eri tasoja. Eli tämä on se meidän käytännössä rakenne. Ja se mitä niin kun, jos me kuvattaisiin tässä salissa kaikki ihmisten selät, tämä okei, täällä on vähän nuorempaa, pikkusen vanhempaa, niin kuitenkin väittäisin, että kenelläkään meillä ei ole ihan täysin normaali selkä. Harvalta meiltä löytyy sillä, että jos me otetaan joku magneettikuva, niin kyllä me nähdään, että suurimman osalla meillä on jonkunnäköistä välilevykulmaa, välilevyn madaltumaa. Se ongelma on se, että ihmisten pitäisi mennä nelinkontiin eikä kahdella jalalla. Ei meitä oikein luotu tähän asentoon ja välilevyt kuluu. Eli se mitä siellä tapahtuu on se, että se ulkokuori kuluu, siitä nestepitoisuus alkaa vähenee. Ja sitten kun se kuluu, niin se itse asiassa alkaa pullottamaan. Ja sitten jossain välissä, jos tulee oikeanlainen vääntömekanismi, niin se sitten repee ja se tulee se mössö ulos. Eli se, että jos te luette lausuntoja, niin Suomessa me käytetään prolapsi tai protruusio. Eli välilevytyrä tai välilevypullistuma nimeä. Ja välilevypullistuma tarkoittaa sitä, että tämä ulkokuori on käytännössä vielä ehjä, mutta se on se välilevy mennyt vähän niin kuin littanaksi. Ja sitten taas välilevytyrä tarkoittaa sitä, että ne mössöt tulee sieltä ulos. Ja tässä on niinku tyypillinen tämmöinen niinku röntgenkuvan perusteella, me pystytään hirveän hyvin arvioimaan, että missä kunnossa ne välilevyt on. Eli silloin me ei nähdä välilevyjä, mutta silloin kun täällä on tämä väli olemassa tämmöisenä, niin tarkoittaa sitä, että nämä välilevyt todennäköisesti voi aika hyvin. Sitten kun alkaa olla tämän näköinen selkäranka, niin käytännössä ne välilevyt joko kuluu sieltä välistä pois, tai sitten ne menee littanaksi, eli ne lässähtää. Ja silloin kun ne lässähtää, ne pullottaa eteenpäin ja taaksepäin. Ja täällä takana on nämä hermojuuriaukot, niin käytännössä kun välilevyt kuluu, niin se alkaa tekemään ahtautta niille hermoille. Mikä on sitten akuutti selkäongelma? Eli milloin me pitää näissä selkäongelmissa reagoida? Eli meillä pitää reagoida silloin, kun meillä on totaalipareesi. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että meillä on lihasvoiman täydellinen puuttuminen. Se, että jos joku sanoo, että seison jalka vähän puuduttaa ja pikkusen tuntuu heikolta jalka, se ei ole täydellistä puuttumista. Täydellistä puuttumista on, että seisoo ja jalka pettää alta. Ja silloin, silloin meillä on kiire tietyllä tavalla. Ja sitten meillä on jonkun verran tätä, että sanoo, että okei, mä kävelen 5 kilsaa, niin alkaa puuduttaa jalkaa, vähän läpsyy. Sitten taas kun mä lepään, niin voimat on kunnossa. No se on sitten tämmöinen, joka niin kuin tulee menee. Ei nekään ole akuutteja. Että ne on selvitettäviä asioita, mutta ne ei ole niin kuin akuutteja.
Tyypilliset akuutit selkävaivat on välilevy tyrä, eli just se, että sieltä nikamasta purskahtaa mössö ulos. Eli käytännössä tässä on tämmöinen, puhutaan kauda ekviinasta, tämmöinen meidän hätätilanne, ja se mössö on purskahtanut niin, että se täyttää koko tämän selkäydinkanavan täällä näin. Eli täällä näette nämä tämmöiset vesipitoiset välilevyt, nämä on hyvinvoivia välilevyjä. Sitten kun alkaa kuluu, se vesi lähtee pois, niin tulee tämmöisiä tummempia. Ja sitten kun siinä on tarpeeksi heikkoutta, niin se mössö voi, aina sanoa, että se on vähän niin kuin hammastahna tuubi, jos otetaan korkki pois ja sitten joku astuu päälle, niin sitten se purskahtaa joskus se mössö sieltä tulos. Ja sitten ne täyttää tämän selkäydinkanavan. Ja nämä on semmoisia, että periaatteessa meidän pitäisi leikata nämä mahdollisimman pian, mutta on ajateltu, että se 48 tuntia on se, että ennen kuin alkaa tulee pysyviä haittoja. Eli tyrät on varmaan se, mitä niin kuin aina kysytään, kun tulee tämmöisiä selkäongelmia, että onko meillä joku hätätilanne, mutta se, että tämmöinen kauda ekviina, mitä aina niin kuin tulee meillekin lähettelä, onko kauda ekviina, niin nämä ihan oikeasti on ihan tajuttoman kipeitä. Täällä on niin selkeät oireet, aina kun mietitään, että onko vaiko eikö, niin kyllä se näkee jo naamasta. Että tällä kaverilla on huonosti. Että se naamasta näkee, että nyt on kipeänä, jalka ei toimi, kaikki paikat puutuneena, niin kyllä tämän tunnistaa, että nyt ei ole hyvä olla. Että kyllä näitä aika harvemmin on tämmöisiä tilanteita kuitenkaan. Että semmoisia välimuotoja on paljon, tämmöisiä tilanteita ei ole. Toinen on se, että miten nyt sitten näissä teidän olosuhteissa, niin pääseekö tämmöisiä vammoja tulemaan. Eli tulee esimerkiksi tämmöinen nikama murtuma, burst murtuma, joka tarkoittaa, että siinä on niin kuin ylhäältä alas tullut voima, joka on käytännössä tehnyt se, että se läsähtää se laatikko rikki joka suuntaan ja tämmöisessä tilanteessa sitten, tai ensinnäkin tämä on instabiili tämä selkä ja sen lisäksi tämä, että voi sitten tätä luumateriaalia tunkeutua tuonne selkäydinkanavaan. Nämä on lähinnä tämmöisiä, ei kovin helposti saada millään niin kuin nostoliikkeellä tai tämmöisellä. Nämä yleensä tapahtuu sillä, että sun pitää olla aika iso vamma, joku hyppyvamma tai törmäysvamma tai tämmöinen, että me saadaan näitä aikaiseksi. Että nämä välilevytyrät on ehkä se, mitä teidän olosuhteessa tapaa paljon enemmän. Rajatapaukset. Sitten meillä on tämä porukka, joka on niin se hankala kaikille. Että kun sattuu paljon, sattuu sinne jalkaan, että niin sanottu issiaskipu, mutta sitten siellä on kuitenkin voimat tallella. Tai sitten se, että tulee ajoittain puutumista, ajoittain enemmän sen asennon mukaan. Tämä on vähän semmoinen kysymys, että okei, miten näiden kanssa mennyt. Mä aina kuvailen sitä, että ne on hermot ihan oikeasti. Ne on niin sähköpiuhoja, ne on vaan semmoisia keltaisia. Mä sanoin, että kun siihen tulee kosketusta, niin tekee kipeätä. Kun pikkusen painaa lyttyy, alkaa tulla vähän heikotusta ja vähän semmoista läpsymistä. Sitten kun se on täysin kasassa, sitten jalka ei toimi. Ja aika moni tämmöinen, jopa nämä välilevyt tyrät pullistumat tekee sitä, että vähän se asennon mukaan. Mä aina puhun Stockman-shoppailukävelystä, kun mennään Stockmanilla lantio alhaalla, niin sitten se alkaa jumittaa. Mutta sitten kun me lähdetään illalla vetämään tämmöinen sauvakävelyn lenkki, niin meillä on hyvä ryhti, lantio pysyy ylhäällä, niin siellä on paljon enemmän tilaa. Eli loppujen siihen vaikuttaa se, että mikä meidän lantion asento, lannen rangan asento, niin se vaihtelee vähän sen mukaan. Eli meille tulee vähän tämmöinen oirekuva. Mutta mikä on niin tärkeää on se, että jos meille tulee tämmöinen erittäin kova kipu, issiaskipu, johon liittyy sitten tämmöistä heikkoutta, niin on vähän semmoisia, että nämä pitäisi joko ei ole väärin lähettää meille arvioinnillekin sairaalaan päivystykseen, tai sitten nämä on semmoisia, että meidän pitää vähän katsella, mihin päin tämä menee. Mihin päin tämä kehittyy niin kuin päivien aikana, viikon aikana. Että jos tämä alkaa menee huonompaan päin, se on käytännössä päivystysmagneetti, päivystysarvio siitä, että leikataan vai ei. No semmoinen sanonta, että tämmöinen kivulias pareesi on hyvä pareesi, eli silloin kun on kivulias heikkous, se on meille hyvä, mutta sitten taas tämmöinen kivuton pareesi on huono. Eli sitten kun siitä on kipu pois, eli meillä on heikkous, missä on kipuu, niin yleensä silloin tarkoittaa, että se hermo on ottanut jo nokkiinsa. Meillä on vähän myöhässä. Nämä on vähän semmoisia ilkeitä tapauksia, että me leikataan suoraan sanottuna viikko myöhässä, että se on kivuton heikkous, niin nämä on vähän se, että palautuuko ne enää vai ei. Että sitten tuolla on kadulla paljon ihmisiä, joilla on sitten tämmöinen pysyvä, lievä heikkous, ei satu, mutta jalkaa aina pikkuisen läpsyyn, niin nämä on vähän tämmöisiä ilkeitä. Että tämä on tämmöinen hankala tämä rajatapaus on. Se, minkä takia me ei leikata kaikkia välilevytyriä, että kun se mössö tulee ulos, johtuu siitä, että tilastollisesti puolen vuoden aikana niin semmoinen 80% näistä paranee itsekseen.
se, mihin se perustuu, on se, että tyypillisesti ne välilevyt yrät on siellä alimmalla tasolla. Siellä on paljon tilaa, eli ne hermot pääsee väistymään. Lisäksi se mössö on, se on vesipitoista. Se on semmoista, ne kuvaa, se on vähän niin kuin katkarapu. Maista semmoista mössöä, semmoista tahnaa, mikä se on, se välilevymassa. Ja tätä, se on hirveän vesipitoista. Että sitten jos me saadaan pidettyä se väli, mihin se tyrä on tullut, tukevana, että me ei hirveästi heilutella ja tätä, saadaan lihakset kuntoon, niin se itse asiassa vesi lähtee sieltä ensin pois ja se itse asiassa massa lähtee surkastumaan, että se lähtee sieltä itsekseen pois. Tämä on aina vähän semmoinen ilkeä selittää ihmisille, on hirveä issiaskipu päällä, että kyllä tämä tästä paranee. Mikä? Se lisää, että hermoa on sellainen emäsvaikutus. No, sanotaan näin, että kun ollaan selän alueella, niin me on paljon legendoja ja paljon juttuja, mikä on, että mulle vähän vieras alue, mikä on, että se mikä siihen liittyy, mikä siihen tulee, niin ajatellaan, että siinä on tämmöinen kemiallinen ärsytys, että mikä tulee, että se hermo ja ne hermot turpoo, ja itse siellä pelkästään veri ärsyttää, niitä tekee, venytys tekee. Et se ei välttämättä se oire ole aina sitä, että sitä painaa joku. Se, että sitä painaa massa, niin sillä on just tyypillistä, että sitten alkaa se heikkous tulee, mikä tulee. Et sitten kivun voi aiheuttaa moni asia, että mikä on. Mutta oot oikein, siinä on tämä kemiallinen ärsytyskin mukana. Sitten on myös tämä, että selkäortopedit keksii monia asioita, joilla ne selittää potilaalle ja saa mielen rauhoitettu, jotta ne odottaa, että katsotaan, että meneekö tämä pois. Ja ketkä on itse suorittaa selkäkipuja joskus kokenut, niin tietää, että se on vähän semmoinen hankala kapitteli ja toivoisi, että sille saisi pika-apuja, mutta monesti semmoinen, että pitää hoitaa pitkään ja monipuolisesti ennen kuin saadaan ongelma kuntoon. Ei akuutit selkäongelmat, on sitten taas tämmöistä, että meillä on näitä kuluneita välilevytyriä, eli jälleen kerran tuommoinen vaalea välilevy, ja siinä on hyvä vesipitoisuus, se on terve. Te näette, että se rajautuu näihin nikamiin. Sitten kun meillä alkaa olla tämmöisiä kuluneita välilevyjä, niin nämä on sitten tämmöisiä tummempia, ne alkaa pullottelemaan tänne. Eli kyllä tänne niin kuin selkäyden kanavaa tänne pullottelee. Nämä on just semmoisia, että vähän lantioasennon, lihavuuden myötä, kaikki, niin nämä sitten joskus oireilee, joskus ei. Me ollaan ilkeitä ihmisiä aina sanotaan, että ota paino pois, saadaan selkä kuntoon. Sehän perustuu ihan pelkästään siihen asentoon. Myös meidän paino tulee tähän, 20 kiloa ylimääräistä, niin sitten me mennään näin. Sitten kun se 20 kiloa saadaan pois, sitten me mennään näin. Eli se asento tekee sen, että onko siellä tilaa vai eikö siellä, tuleeko hermoärsytys vai eikö tule. Että tänään. Ja tämä on semmoinen, näihin liittyy se, että silloin kun on pelkkä selkäkipu, selkä jomottaa, selkä menee jumiin, niin yleensä me puhutaan tästä, meillä on siellä kulmaa, mutta ei siellä mitään tämmöistä niin kuin varsinaista hermokompressiota, että siellä joku hermo olisi koko ajan jumissa. Ja näiden kanssa ei ole mitään kiirettä käytännössä. Ja tästä on itse asiassa tutkimuksia, että jos ei ole niin sanottua issiaskipua tai tämmöistä radikulaarista säteilyä, niin näitä kun menee leikkaamaan vaan sitä selkäkipua pois, niin näistä tulee huonot tulokset. Se on vaan se, että se on niin kuin, me ei saada uutta selkää. Et me mennään tekemään tilaa, mutta jos ei sitten niin kuin elämäntavoista tapahdu muutoksia ja tässä niin kuin itsensä huolehtimisessa, niin ei me välillä me tehdään enemmän haittaa kuin hyötyä. Mennään sinne nakertamaan liikaa luuta mikroskoopilla, tehdään tämmöinen niin sanottu pieni leikkaus, niin sitten sinne tuleekin yliliikkuvuutta ja sen jälkeen tehdään iso leikkaus, eli pistetään raudat selkään, luudutetaan joku väliä, se onkin sitten vuoden projekti se. Eli tämä on se yksi ongelma, mikä näissä on. Että näissäkin tapauksissa lähinnä tulee se, että milloin tarvitaan niin kuin erikoislääkäriarviota on silloin, että jos tämä pahenee, koko ajan menee pahemmaksi, eli alkaa tulla tätä pareettisuutta, kipu pahenee, mutta nämä ei ole ikinä semmoisia, että jotain tapahtuu niin kuin näin, vaan nämä on sitten semmoisia, että se pikkuhiljaa tulee ja ei näissä itse asiassa yleensä kiiret ole. Nämä välilevyt on yleensä sitten jo tämän näköisiä näillä ihmisillä että ei tälle mikään enää purskahda, ei tälle mitään enää pullistu äkillisesti. Nämä on niin kuin kuivaa känttyrää, niin ei täällä mikään pulla. Jos mä sanon, että teidän niin kuin asiakasmateriaali, mikä on, niin jos siellä on paljon tämmöisiä puntikolistelijoita, niin kyllä mä väitän, että siellä aika monella on jo tämmöinen selkä. Sellaisia, jotka vetää sitä syväkyykkyä sieltä ja vetää tuonne ylös, mutta kaikki tämmöisiä selkiä siellä vaikka kuinka paljon. Onko selästä jotain kysyttävää?
Ei, kysykää lopuksi. Polviongelmat. Siinä on kuva varmaan viime vuosien kuuluisimmasta polvivammasta. Ronaldosta, eikä se ollut sisämmän ikään sitten vamma ainakin kuvan perusteella. Polvi on taas tämmöinen, jota niinku, tässäkin salissa suuri osa joskus tuntuu, niin jonkinnäköistä polvivaivaa ja aina mietitään, no mikä se on ja milloin siihen pitää reagoida, miten sitä pitää hoitaa sun muuta. Sekin on hankala kapitteli ja se osittain johtuu siitä, että tässä polvessa on niin hirveästi kaikkia eri osia. Aina mietitään, että polvinivellä, että se on vain niin yksi nivel, kun me puhutaan, mutta käytännössä siinä on kolme tämmöistä liukuparia. Eli nämä oireet voi tulla mistä tahansa näistä liukupareista. Siellä on nivelsiteet, siellä on jänteet, siellä on kierukat. Ja sitten sit siellä on nämä limapussit, eli pehmustetyynyt ja hoffarasva, joka on siellä jänteen takana semmoinen rasvapallo. Eli jos mietitään polvianatomia, niin polvi on tämmöinen saran nivel, eli käytännössä se, okei, me ollaan tutkittu, että siellä tulee rotaatioliike, mutta käytännössä se liikkuu tähän yhteen suuntaan. Ja sitten meillä on nämä kolme liukupintaa, että mä aina ajatellaan, että meillä on sisempi kantava nivel, mä aina kuvailen, että reisiluun alaosa on kaksoispallo, sääriluun yläosa on kaksoiskuppi. Ja meillä on aina sisempi kantava nivel, ulompi kantava nivel, ja toi sisempi kantava nivel on se, johon meille tulee silloin, kun me astutaan, rasitetaan itseämme, niin se on se, mihin meille tulee isoin osa kulutuksesta. Sitten kun meillä on näitä painonnostoja ja veikkoja, jotka vetää niitä syväkyykkyjä sun muuta, ihan samalla tavalla kuin jalkapallo oli ja postin jakajat, niin se, mikä niille menee rikki, niin on itse asiassa käytännössä tämä polvilumpion ja reisiluun välinen nivel. Eli polvilumpi on alaosaltaan ja se on V-kirjaimen muotoinen. Reisiluun yläosassa on tämmöinen ura, missä käytännössä liikkuu. Polvilumpi on meidän reisiliaksen jänteen sisällä. Ja tuossa on joku fysiologi tutkinut, että silloin kun me mennään rappuja alaspäin, niin tähän niveleeseen kohdistuu 7 kertaa meidän oma paino. Ja tähän perustuu se, että sitten kun me tehdään syväkyykkyä tai tämmöistä, niin se joutuu aika koville. Jalkapalloilija, kun ne potkii ja siitä tulee koko ajan sellainen piiska heilahdusliike, niin se joutuu koville. Postin jakajat, jotka vetää niin rappusi ylös alas, niin se joutuu koville. Ja mä voin sanoa, että mä en ole käytännössä semmoista isokokoista painonnosta, joka vetää syväkyykkyä, niin mä en ole yhtäkään nähnyt, jolla tämä nivel olisi kunnossa. Että tästä menee rustot rikki. Ja tyypillistä tolle kivulla, mikä tulee tuosta nivelestä, on se, että ne sanoo, että ei pysty oikein menemään kyykkyyn, polvilleen tai rappusten alaspäin tuleminen sattuu. No sit se on yleensä tuosta nivelestä. Sitten meillä on nämä nivelsiderakenteet, eli meillä on sisempi nivelside, ulompi nivelside, meillä on ristisiteet, eli ristisiteiden merkitys on se, että sääriluu verrattuna reisiluuhun ei pääse liika paljon taaksepäin tai eteenpäin. Sitten meillä on nämä kierukat, jotka on tämän välissä. Aika monesti perusihmistä aina puhuu, että aina kun sattuu, niin onkohan se kierrukka vai? Onkohan se kierrukka vai? No kierrukat on käytännössä sellaisia rustorenkaita, jotka on kiinnitetty nivelkapseliin ja ne on siinä sääriluun ja reisiluun välissä. Ne on vähän iskuvaimentimia, ne on tämmöisiä paineen tasaajia. Mä luulen, että niillä on monimutkaisempi merkitys siellä, kun me edes vielä tiedetään sen takia, että ne itse asiassa liittyy noihin ristisiteisiin, niiden kiinnitykset, että ne on paljon monipuolisemmin mukana siinä, niin kuin siinä polven tavallaan niin kuin hahmottamisessa. Ja ne on semmoisia, ne on käytännössä semmoisia tiivistä kumeja, ja kyllä ne kuluu iän mukana, ne menee rikki, joskus ne menee akuutisti rikki. Mutta se sitten taas tämä, että milloin semmoista pitää hoitaa, niin käytännössä on silloin, kun se tekee lukkiutumista tai se tekee pitkäaikaista kipua, niin silloin meidän pitää hoitaa. Nyt on näitä tutkimuksia, joissa kollegat sanoo, että mitään polvea ei tarvitse ikinä tähystää, että kaikki hoituu, niin ei pidä paikkansa. Kaverit viettää vähän liikaa aikaa tuolla tutkimuskammarissa, vähemmän tuolla käytännön tasolla. Että kyllä me niitä kierrukeita käytetään hoitaa sillä, että jos sulla on lukkiuttava kierrukkavamma, niin kyllä ne pitää käydä tähystämässä. Ei sitten tule mitään, että sä semmoisella menet pitkään. Mutta semmoinen, että jos sulla vähän kipeytyy, välillä vähän napsuu, niin semmoisen kanssa voidaan hyvin odottaa ja katsoa, että suoraan sanottuna hioutuksi sieltä itsekseen pois. Se, että ottaa 60-seltä magneettikuja ja sieltä sanotaan, että siellä on kierrukka repeämä. Kyllä meillä kaikilla on 60-senä kierrukka repeämänä. Kierrukat kuluu. Eli se käytännössä halkee, se alkaa ammottaa, että tämmöinen magneettilausunto niin on sitten taas, että meidän pitää ikinä sitä lausuntoa lähteä hoitamaan, vaan meidän pitää hoitaa potilasta.
Polvi on monimutkainen. Sitten meillä on nämä jänteet. Eli se, että taas teidän asiakunta, kun miettii, että minkä näköisiä jännerepeämiä tulla, niin mä väittäisin, että tyypillisemmät jännerepeämät voi tulla reisilihaksen yhteiseen jänteeseen, eli tänne polvilumpion yläpuolelle tai sitten alapuolelle. Eli nämä on ne, jotka sitten hajoaa tuollaisessa äkkikyykyssä tai äkkiponnistamisessa, tai se, että jos lentää nopeasti polvillensa jaloillensa, niin nämä on ne, jotka sitten voi mennä rikki. Harvemmin nämä muut jännerakenteet täältä. Kaikkia tietysti se on mahdollista. Sitten meillä on nämä bursat, eli pehmusteet. Käytännössä meillä on, nämä bursathan on, ne on semmoista höttökudosta. Eli ne on käytännössä pehmusteita, niin ne sijaitsee aina täällä näiden jänteiden joka puolella, että on alapuolella, etupuolella sun muuta, niin näitä on vähän joka paikassa. Täällä on aina hienoja piirustuksia, että mistä näitä on, mutta näitä nyt löytyy vähän sieltä täältä tuolta. Ja nämä on sitten ne, jotka kipuilee, mutta nämä on sitten niitä, mitkä kipuilee siinä rasituksen myötä, ei äkillisesti, vaan tulee pikkuhiljaa. Mikä on sitten akuutti polviongelma, eli milloin pitää reagoida? Milloin pitää lähettää saman tien, milloin pitää alkaa niin kuin miettiä, että hei, tarvitseeko tämä hoitoa? Mekaaninen lukkopolvi. Eli jos se, silloin kun se kierukka repee, meillä on semmoinen kassinkaava repeämä, mitä me kuvataan, että se kierukka on semmoinen C-kirjaimen muotoinen, ja sitten se halkee siitä keskeltä. Ja sitten semmoinen kassinkahvamainen muutos lähtee irti, ja se menee itse asiassa sen pallon ja kupin väliin, että se lukkiutuu siihen, se menee kiilaksi. Ja tämä niin kuin lukittaa. Ja silloin me puhutaan mekaanisesta lukosta, eli tätä, meillä on kipulukko, mekaaninen lukko. Kipulukko tarkoittaa sitä, että joku liike sattuu ja ei uskalla tehdä, mutta sitten näistä tulee ihan selkeä mekaaninen lukko. Sä nappaat sitten jalasta kiinni ja kokeilet, niin ei se vaan mihinkään liiku, se on jumissa. Ja tyypillisimmin silloin on tämmöinen kierrukkavamma, lukkiuttava kierrukkarepeämä, mutta kyllä siinä on yleensä se tyypillinen niin kuin kertomuskin, että oli joku ojennus, kiertoliike, paukahti. Niin, tämä on se kertomus, mikä näissä on. Sitten meillä on patella luksaatio, että polvilumpio menee joltakin paikoiltaan, mutta silloin yleensä arkikielessä ihmiset sanoo, että polvi oli sijoiltaan. Eli se näyttää siltä, että koko polvi on sijoiltaan, kun se polvilumpio menee. Tämä on semmoinen, mikä tekee semmoisen lukkiuttamisen. Eli se menee käytännössä tuonne noin ja yleensä se hypähtää se itsekseen takaisin, mutta joillekin se sitten jää semmoiseen jumitilanteeseen, mikä se on. Murtumaepäily. Me saadaan murtumia, mutta kyllä nämä vaatii aika paljon. Harvemmin me saadaan ihan perusrasittamalla, että kyllä nämä vaatii sitten kunnon vammoja. Mutta siinä pitää just se vammamekanismi, eli jos me puhutaan traumatologiasta, niin pitää aina kysyä ihmiset, että mitä tapahtuu. Ja se kertoo aika paljon siitä, että mitä niillä on. Eli meidän pitäisi vammamekanismi kysyä. Näissä on yleensä siinä polven sisällä runsas verenvuoto. Ne ei pysty varaamaan. Eli jos on murtuma, jos teidän tulee teidän vastaanotolle joku ja kävelee hymysuun, niin ei sillä murtumaa ole. Kyllä tämä niin paljon sattuu. Tai sitten se on niin kuin doupannut itseensä niin paljon, että ei satu. Mutta sanotaan, että murtuma sattuu. On se paikka mikä tahansa, niin ei sillä kyllä oikein astu. Ja yksi on sitten se, että ojennusheikkous, eli jos meillä on esimerkiksi tämmöinen polvilumpion murtuma, eli tuo polvilumpio päsähtää tuosta halki, tai semmoinen tyyppi vamma, kun lennetään jalka edellä, tai polvi edellä maahan, polvilumpio menee rikki, niin siinä ei vaan toi ojennusmekanismi enää toimi, vaan se jää niinku löysäksi. Niin tämä on sitten semmoinen, että jos tämä on turpea tästä ja polvi ei, ei ojennu, ja kaveri sanoi, että se on vetänyt polvet edellä johonkin kynnykseen, niin silloin se on polvilumpion murtuma. Ai. Jännerepeämät, tyypillisimmät paikat on reisilihas tai sitten se polvilumpion jänteen yläosa, mistä ne repee. Siinäkin on sitten se tyypillinen mekanismi, mikä on, että lennettiin polvillensa jotenkin, että polvet oli koukussa. Tai sitten on 250 kiloa hartiolla ja vedetään syväkyykkyä ja sitten kuuluu rusahdus. Niin, tuolta se antaa periksi. Instabiili polvi nimellä on akuutti. Eli siinä on se, että jos on täysin hetkupolvi, se, että sisempi nivel sille pikkusen antaa periksi sattuu, se ei ole mikään hätä, mutta on sitten semmoisia, että mitkä on niinku ihan longs, eli se itse polvi nivelee pysy paikoillaan. Nämä on semmoisia, että näkyy pitää päivystyksellä ja se arvio saada. Näihin liittyy verisuonivammoja, näihin liittyy hermovammoja. Et nämä on semmoisia, että näitä ei voi jäädä seuraamaan. Tämmöinen eksoottisin tapaus, nuori neito oli ollut
Italiassa laskettelemassa ja sitten se oli vääntänyt sen polvensa siellä ja paikallinen ortopedi, joku pikkukylä ortopedi oli sitten pistänyt hirveät fyllingit sillä pehmusteella tämän verran tuohon ja sanonut, että pidä 2 viikkoa, että se paranee. Ja sitten se tuli mun vastaanotolla hakemaan second opinionia ja otin sitten fyllingit hymysuun pois siitä ja kokeilin sitä polvea, niin se niin kuin hetku joka suuntaan, että meillä on Italiassa ja meillä on pikkusen eri koulutus tämän suhteen, että miten näitä hoidetaan. No, ehkä se oli vaan se kylä. Sitten on aina tämmöinen legenda, mitä näissä lähetteissä on, että veripolvi. Että pyydetään päivystyksellinen arvio. Veripolvi voi tarkoittaa monta asiaa. Eli veripolvi voi olla se, että me saadaan joku tälli tähän polven ympärille, jolloin meillä on siinä niin kuin hematooma, se on vähän sininen. Harvemmin ne on niitä akuutteja, mutta se, että jos meillä on polvi nivellä, käytännössä ihan oikeasti pullottaa ja siellä on niin kuin joku vielä tökkää neulaa ja katsoo, että se on verta, niin käytännössä silloin se, että jos polvessa on verta, niin se tarkoittaa sitä, että siellä on joko tuore kierrokkovamma tai ristisiderepeämä tai murtuma. Näistä kolmesta niin käytännössä kierrokkovammaa voi hyvinkin seurailla, katsoa, että lukkiuttaako se vai ei. Ristisiderepeämää, se, että jos on joku eturistiside poikki, ei me sitä heti lähdetä kuitenkaan leikkaamaan ja ei ole mikään hätä, mutta sitten murtumat on se, mitä pitäisi hoitaa. Että jos ei sille kärsi astua sille jalalle, niin kyllä se on sitten aina tämmöinen päivystysarvio. Ei akuutit. Eli jos meillä on joku vamma tapahtuu, mutta jos nämä kolme perussääntöä toteutuu, niin meillä ei mitään kiirettä. Että se polvi on tukeva, sille pystyy astuun, se toimii, sillä ei mitään kiirettä. Se on ihan sama, ei tarvitse diagnoosia saada. Mutta jos se on tukeva, sillä pystyy astuu ja se toimii, ei ole mitään kiirettä. Sitten meillä on näitä ilman vammaa syntyneitä kipuja, näitä on vaikka kuinka paljon. Eli meillä on ruustokipuja, jännetulehduksia, bursiitteja. Nämä on semmoisia, että näitä nyt yrittää katsoa, mistä se tulee. Kysyy vähän, että mitä sä oot tehnyt, rajoittaa sitä tekemistä. Näillä se jonkunnäköisiä tulehduskipuja, ruustotaan huonossa kunnossa. Perustulehduskipu, lääke, lepuutus, kylmä, niin suuri osa näistä sitten lähtee rauhoittumaan. Napsuminen, jos siihen napsumiseen ei liity lukkiutumista tai kipua, niin ei sillä napsumisella ole mitään kiirettä. Aika monella meillä napsuu jänteet tuolla polven takana, aika monella napsuu itse asiassa tuo polvi lumpio liikkuessaan, mutta jos ei siihen liity kipua, ei mitään hätää. Meillä on monella sellainen nivelkalvo poimu tuolla polvessa, joka voi napsua, mutta jos ei se ole kivulias eikä lukkiuta, ei mitään hätää. Se, mikä meillä on jonkun verran vähän ongelmana kaikkialla, on nämä sisemmät nivesiteet. Eli silloin, kun tuo Ronaldo-vammakin tuossa, eli kun polvi taipuu niin sanotusti valkukseen, ikään kuin silloin tulee sisemmän nivesiteen vamma. Ja se pitäisi, meillä on vähän se, että jonkun verran hoidetaan niitä huonosti konservatiivisesti. Eli me nyt vaan todetaan, että sulla on sisemmän nivesiteen vamma, että ota rauhassa, älä rasita. Mutta me ei pistetä monesti saranoortoosia, me ei oteta keppejä, anneta 8 viikossa rajoituskieltoa. Ja tässä on vähän se ongelma, että ne jää vähän löysäksi. Ja ne on vähän tylsä sitten jälkihoitaa, eli kun ne jää, polvet jää pettäväksi löysäksi, niin niitä on sitten tylsä, että me mennään tekemään sitten semmoisia jännesiirteitä. Että nämä pitäisi niinku hoitaa hyvin. Ja se perushoito, että 2 viikkoa pois varaus, mielellään saranoortoosia, jos semmoinen löytyy. Ja niin näillä pääsee jo pitkälle, mikä siinä on. Nämä on vähän semmoinen niin kuin hankala kapitteli. Näitä pikkusen liika paljon tapaa niitä semmoisia myöhäislöysiä, mitä on. Polvista. Kysymyksiä? Ei. Kaikki nukkuu jo. Sillä rikotaan se polven umpe- ja reisiluvälin nivel. Näin se vaan on. Sitten sille rikotaan monesti selkää, että sit, meppä sitten sanoa sille 140-kiloiselle, joka on 30 vuotta harrastanut, että älä tee tuota, niin ne sanoo, että haista homea ja ne tekee sitä kuitenkin. Että sanotaan näin, että se syväkyykky ei ole hyvä polville, jos reist sanotaan. Itse on harrastanut syväkyykkyä ja polvet on nykyään risat, että ei enää pysty, mutta se on niin kuin hyvä harjoitusmuoto, mutta ei meidän polvet oikein tykkää sitä, jos järjestä sanotaan. Mitä sitten, jos kuitenkin sitä kykyä harrastetaan ja mun tehtävästä täytyy vähän niin kuin katsoa, että
mikä olisi semmoinen hyvä kulma sitten, niin pitää sitten, kuitenkin haluaa vähän sitä etureittia vahvistaa kyllä. Kyllä me itse asiassa pystytään periaatteessa tekemään sama harjoitus, eli sehän harjoittaa tota osittain meidän pakaralihaksia, mutta ennen kaikkea reisilihaksia, niin mehän pystytään pienemmällä, pienempi kulma. Et periaatteessa sanotaan, että maksimi 90 astetta, niin se riittää. Kyllä me saadaan itse asiassa ihan samalla tavalla se kasvamaan, samat tehot, mitkä siinä on. Että ei se itse asiassa, me ei tarvita sitä syväkyykkytreeni, mikä on. Mut se on vaan tämmöinen vanha tapa, mitä tehdään, ja sillä vaan rehellisesti sanottuna rikotaan polvet, että mikä se on, että kyllä me pienemmällä kulmalla 90 astetta riittää, sä saat ihan saman tehon, ja se on vaan itse asiassa sitten mielikuvituksesta kiinni, mutta nämä näitä vanhoja harjoitusmetodeja, mikä on, ja tämä on aina tämä hankala, että ketä lähtee rajoittamaan, ketä ei, se että jos ne tietää, että näin käy, niin sitten se on tämmöinen oma valinta aina, mikä se on, että mikä on. Että kaikessa ei voi estää. Ja sitten on vaikea se, että ne on tehnyt vuosikaudet, niin ne haluaa tehdä, mutta sitä aina väliin joutuu käymään se keskustelu, sit kun ne ihmettelee, kun polvi on kipeä, niin sitten aina sanoo, että no, se nyt on tästä syystä kipeä, että nyt sun pitää tehdä valinta, että teet sä vielä näin vai alat sä muuttaa tuota kuviota. Se on selkäkään, ei tykkää siitä, että jos se asento on jotenkin huono. Mä oon keksinyt siihen painoreittämiseen sen kokeen, että mä en tiedä, että tukipyöt pois, että siellä on tämä mun vartalo. Se toki on semmoinen ristiriita, että periaatteessa keskivartalo pitäisi olla niin hyvässä kunnossa, että se pystyisi tekemään hyvässä asennossa ilman tukivyötä, mutta väliin sitten tarvitaan se tukivyö, että se tietyllä tavalla muistuttaisi siitä. Täältä videosiltojen päästä taas toivottaisiin, että myös kommentoijat käyttäisi mikrofonia, niin kuultaisi tännekin. Okei. Okay. Bakerin kystästä. Eli tätä Bakerin kystä, mitä hän leikattiin aika paljon pois ja sitten todettiin, että nämä aina palaa. Eli Bakerin kystä, meillä on joka ikinen nivel, mikä meillä on. On se pieni nivel tai iso nivel, ja on itse suljettu tila. Eli meillä on nivelkapseli käytännössä. Ja sitten kun meillä on siellä nivelen sisällä joku tekijä, joka aiheuttaa sen, että meillä on aina nivelen sisällä nestettä. Mutta sitten jos meillä on siellä joku tekijä, joka aiheuttaa sen, että sinne kerääntyy koko ajan niin ylimääräistä nestettä. Esimerkiksi kuluma. Tai sitten joskus kierrokkavammakin voi tehdä, tai joku vääränlainen rasitus, niin se tuottaa sinne paljon nestettä, niin elimistö itse asiassa hakee sen paikan, missä on vähiten vastusta, mihin se työntää sen nesteen. Meillähän niin kun tulee turvotusta tänne polvilumpion yläpuolelle, mutta jos me mietitään meidän polvinivellä rakennetta, niin meillä on hirveän tiivis rakenne tästä edestä ja löysätään takana. Ja se itse asiassa luonto tekee sen, että sitten se alkaa työntää sinne taakse. Ja loppujen lopuksi se tekee sen, että se tekee sinne nivelkapseliin oman lokeronsa sinne taakse ja alkaa sinne kerää nestettä. Se on itse asiassa vaaraton, se Bakerikysto, se on vaan ilkeä. Se mikä siihen liittyy, mikä aina välissä säikäyttää, on se, että se menee välissä, se patti menee puhki. Eli joskus jossain tietyssä liikkeessä se ilmapallo voi mennä puhki ja sitten sieltä kaikki nesteet valuu tuonne pohkeeseen. Eli siitä tulee semmoinen jumalaton kipu sinne pohkeeseen ja sattuu, että se säikäyttää. Mutta se on tietyllä tavalla, niin se on vaaraton tilanne. Mä aina sanoin, että ennen vanhaa käytiin paljon niitä Bakerikystiä leikkaa pois ja todettiin, että se aina palas. Ja se johtuu siitä, että tämä just tämä, mitä tuossa oli aiemmin, mä sanoin, että meidän pitää hoitaa syytä, ei seurausta. Eli meidän pitäisi niinku hoitaa sen polvinivelen sisäistä syytä, jotta me saadaan se nesteily loppumaan, jotta me päästään Bakerin kystästä eroon. Mut meillähän löytyy paljon ihmisillä näitä, että mikä on. Mutta niitä löytyy niiltä näitä noita, mutta yleensä ne liittyy siihen, että polvinivelen sisällä on kuluma ja sitten se tekee sen Bakerin kystä. Muita kysymyksiä? Ei. Mennään sitten olkapäin. Olkapäin ongelma, jos me mietitään, että polvi on saranivel, että se liikkuu vaan yhteen suuntaan tietyllä tavalla, niin olkapää on sitten hankalampi, eli se on pallonivel. Ja aika monta vuotta leikannut olkapäätä ja musta tuntuu joka viikko mä manailen, että oliko tässä mitään järkeä, että on niin hankala tämä olkapää. Valikoida oikeat potilaat, mitä niille kannattaa tehdä, milloin tehdä sun muuta, niin se on aika hankala kapitteli, se tulee just siitä, että se pallonivel, mitä kaikkea rakennetta siellä on, niin
Ja se, että ihmiseen liittyvät synnynnäisiin ryhtiin, mitä ihmiset jaksaa itse tehdä, työkuvio, kaikki tämmöinen näin, niin tämä on hirveän monisyinen tämä. Ja me leikataan Suomessa ihan liikaa olkapäitä, mutta se perussyy on se, että ihmisten työnkuva ei saada muutettua, että ne sitten kun leikataan olkapää, niin menee tekemään sitä samaa juttua taas, mitä ennen, jolloin ne sai sen olkapään kipeäksi. Tai sitten aika moni on sellainen peruslaiska, että ei jaksa tehdä sillä asialla itse yhtään mitään. Mä aikoinaan hoidin tuolla Porvoon alueella, niin hoidin paljon tämmöisen nesteen jalostamon työntekijät. Siellä oli 50-set äijät, jotka oli koko ikänsä väännellyt semmoista venttiiliä, niin niille kaikilla jänteet pois. Jänteet oli kulunut. Ne jossain välissä, kun niitä tuli niin kuin viikossa sieltä 10 kappaletta näyttää olkapäätä, ja mä sanoin, että ei tälle voi tehdä mitään. Niin sitten jossain välissä mietin, että pitäisikö mennä sinne työterveyshuollon lääkärille ja sanoa, että hei, pitäisikö tämä vähän miettiä tätä työn kuvaa, että voidaanko se tehdä jollain muulla tavalla kuin tällä tavalla. Että ei tässä ole mitään järkeä. Olkapäät on hankala ja se on se anatomian takia. Eli se on pallonivel. Ja se, mikä siitä tekee myös erikoista, minkä takia sitten meillä tähän liittyy, on myös tämä AC-nivel tulee tässä. Niin jos mietitään, niin meidän olkaluun, eli olkanivelhän on käytännössä olkaluun yläosan putki, jossa on pallo, ja se niveltyy lapaluun päähän, lapaluussa on se vastinpinta, niin koko tämä lapaluu käsisysteemi, sehän itse asiassa irti meidän vartalosta täysin. Ainoa kohta, missä tulee taas semmoinen niin kontakti, on itse asiassa AC-nivel, eli solisluun ja olkallisen kävelen nivel. Ja tämäkin tekee sitten niin tämän AC-nivelen merkityksen aika isoksi. Mä luulen, että teidän potilasmateriaali on aika paljon AC-nivel-ongelmia, että kun tehdään näitä punttihommia ja muita, niin moni kipu lähtee tuosta AC-nivelestä. Mutta se, mikä sitten tekee myös hankalan tästä nivelestä, on se, että pallonivel ja verrattuna esimerkiksi lonkkaniveleeseen, niin tuo pallo ei ole missään kupissa, vaan se on käytännössä tuo jo hyvin laakea tuo vastinpinta, missä on. Eli tämä kysymys, että välillä mä ihmettelin, mitä se edes pysyy siinä paikoillaan. Ja tämä on se ongelma. Täällä menee ympärillä paljon hermoja, verisuonia, joka sitten tekee myös se, että välissä on jonkinnäköinen hermokipu, hermokompressio, joka sitten monimutkaistaa tätä oiretta. Ja koska tämä on niin lähellä meidän kaularankaa, niin aika moni tämmöinen olkapääkipu on sitten välillä, sitten todetaankin, että se onkin kaularankaperäinen, eikä varsinainen olkapääperäinen. Jos mietitään aina, kaveri sanoi kadulla, että mulla oli kuffi rikki ja korjattiin kuffi ja nyt kuffi on hyvä. Niin tämä on tämä arkikieli, mikä on. Kuffi tarkoittaa kiertäjän kalvosin lihaksia. Ja käännössä tarkoittaa, että mä aina sanon, että meillä on se pallo. Ja palloon liittyy lihakset, eli jänteet tulee edestä, päältä ja takaa. Eli tekee semmoisen jännepeitteen siihen. Ja se kuffi repeämä tarkoittaa tyypillisimmillään, se tarkoittaa, että meillä on täällä tämä supraspinaattuslihas. Eli tämä, joka on täällä päällä, kiinnittyy tuonne tähän kyhmyyn, mikä täällä sivulla on. Niin se on se, mihin tulee se repeämä tyypillisimmällä tänne. Ja se tyyppitapa on se, että meille tulee joku retkahdusvamma ylöspäin, tai sitten me kaadutaan se varaa, eli olkaluu tekee tämmöisen liikkeen. Ja silloin sinne tulee se repeämä. Mutta tämä on myös se, johon tulee sitten paljon tämmöistä kipua, kulmaa ilman vammaa. Se johtuu se, että tämä tulee tämän olkalisekkeen ali. Eli käytännössä kaikki, jotka työskentelee jollain tavalla tällä tasolla, hinkkaa koko päivän jännettä olkalisekkeettä vasta. Ja silloin me erotellaan tämä, että meillä on tämmöinen traumaattinen, eli vamman seurauksena tullut, kiertäjäkalvosen repeämä tai kulmalla tullut. Ja näiden tämä ennuste ja hoidollinen tilanne on ihan kaksi ihan eri asiaa. Kerta ja ongelma itse asiassa on, ja minkä takia mä tietyllä tavalla vihaan olkapääkirurgia, on se, että silloin kun tämä kuluu tai jänne pois, niin meillä ei ole oikein temppuja. Maailmalla ollaan yritetty tehdä kaiken maailman siirtoja, yritetty lavan puolelle lihasta, yritetty ottaa täältä vähän faskia pistää sinne. Mikä ne oikein ei toimi, sen takia, että tämä on niin ahdas paikka. Eli aika monelle me joudutaan sanomaan, että ei voi mitään, ei ole jännettä, ei me saada sitä kasaa, mikä se on, silloin se tulee kulumalla. Mutta tämä on se kiertäjäkalvosen rakenne. Sitten jos me mietitään se, että miten se pallo pysyy paikoillaan, eli minkä takia se pysyy paikallaan. Se perustuu osittain näihin lihaksiin. Eli jos mietitään, että siihen palloon kiinnittyy edestä, päältä, takaa nämä lihakset. Ja silloin kun meillä on lihakset kunnossa, niin se auttaa siinä tukirakenteessa. Sen lisäksi meillä on tuolla lapaluun sen rustopinnan,
eli sen nivelpinnan ympärille, niin siellä on käytännössä semmoinen nivelä, semmoinen rustorengas, eli puhutaan näistä laabrumeista. Taas joku kaveri sanoi, että tuli laabruvamma, se korjattiin. Niin se käytännössä tarkoittaa, että siellä on se rustorengas, ja siihen rustorenkaaseen, joka on siinä luussa kiinni, siihen kiinnittyy nivelkapseli, ja etenkin tuolta edestä sitten kolme nivelsidettä. Ja käytännössä tämä rakenne on se, että sitten kun meidän pallo liikkuu, niin se nivelsite, että se nivelkapseli aina käytännössä silloin nappaa vastaan. Eli tyypillinen vamma sitten, kun meillä menee olkanivel pois paikoilta, niin meillä käytännössä se lähtee se rustorengas täältä alhaalta irti, jolloin käytännössä joka kerta, kun se pallo menee sinne eteen, niin se antaa löysää, ja sen takia se lähtee tipahtelemaan. Ja se, että kun olkapääongelmainen potilas tulee mulle vastaanotolle, niin mä esitän tyypillisesti kolme kysymystä sille. Eli mikä sun ongelma? Se, että se käsi ei toimi. Se, että se pettää, vai että se on kipeä. Se, että se ei toimi, niin yleensä tyypillisesti tarkoittaa, että hyvin karkeasti tyypillisesti tarkoittaa, että siinä on jännevamma. Eli käytännössä jos potilas sanoo, että pistää kädet näin ja painaa tosta ja tämä toinen pettää, niin käytännössä tarkoittaa, että se supraspinaattuslihas ei toimi. Eli joko se on kulunut puhki tai se on vamman seurauksena irti. Jos se on täältä, tiputtaa, niin käytännössä tarkoittaa, että se on se taaempi infraspinaattuslihas. Jos ei potilas pysty painamaan näin, niin sitten se on se subscapularislihas, mikä tässä edessä. Eli silloin on yleensä jännerikki. Se, että se pettää. Ja jos on joku vamma ollut, ja sen jälkeen aina kaveri sanoo, että kun se ottaa tänne, niin se tuntuu, että se lumpsahtaa. Silloin tarkoittaa, että siellä on tämän rustorenkaan, eli laabruvin vamma. Se on se tyypillinen, mikä on. Eli jos sanoo, mä aina kysyn, että pystytkö sä niin nostamaan kättä, luotatko siihen? Aika moni alkaa miettiä, että niin ei, mä itse asiassa luota, mä teen kaikki tällä toisella kädellä. Sen takia, että ottaa maitopurki, niin se tuntuu, että se niinku tipahtaa. Niin se on aika hyvä merkki siihen. Kipu. Kipu on sitten taas semmoinen meillä niinku se miedon homma, että jos se toimii, eikä petä, mutta se on kipeä, niin silloin me tiedetään, että no, ei tässä ole mitään hätää, ei tässä ole mitään isompaa. Eli meillä voi olla paljon kipuasia. Se, mikä sitten jos mietitään, mikä on akuutti, niin akuutti ja vamman jälkeinen toimimattomuus, että jos meillä on ihan selkeä kaatumisvamma taustalla, eli kun kysytään mitä tapahtui, kaaduin, käsi jäi alle ja sen jälkeen se ei toimi, niin yleensä silloin se tarkoittaa, että okei, jos se on käynyt sijoiltaan, niin se voi tarkoittaa se, että siellä on jänteet irti, tai sitten se voi tarkoittaa, että siellä on hermovenytysvamma, jonka takia se ei toimi. Mutta tyypillisesti on se, että meillä on joko yhden jänteen, tai sitten näiden jänteiden repeytyminen, eli silloin me nähdään magneettikuvassa, eli tuossa on supraspinaattuslihas, tämä, tuossa on jänne, jonka pitäisi olla kiinni täällä, ei se ole kiinni, niin sen takia tämä meidän vipu ei toimi enää samalla tavalla. Ja nämä on sitten semmoinen, että milloin tämmöisiä pitää, niin kun, mikä se kiireellisyysaste on, niin se, että jos ei se heti vamman jälkeen toimi, ei hätää, se kannattaa kontrolloida, ja se kannattaa kontrolloida yleensä niin, sanoisin niin kuin 1-3 viikon sisällä. Katsoa se, että no toimiiko se nyt. Se, että monesti se kipu tekee sen, että ne ei pysty käyttämään sitä. Ja sitä vaikea samana päivänä niin kuin arvioida, että no onko tämä ongelma vai ei sitä. Mutta ei se hätää. Harva näistä on semmoinen, että meidän pitää just nyt heti saada se penkki, se ihminen siitä. Vaan lähinnä on se, että jos ei se nyt toimi, se voi kontrolloida viikon päästä. Tai itse asiassa mä otan monesti 3 viikon päästä vastakerta, ne on silloin se ensi kipu lähtenyt pois, ja silloin näkee se, että toimiiko se vai ei. Ja itse asiassa aika monessa tapauksessa kuitenkin 3 viikon päästä ne niin kuin heiluttelee näin, jolloin se, että me lähettäisiin siinä heti ekana päivänä kuvaa niitä, katsoa niitä, ne on vähän turhia. Sijoiltaan meno, tämän näkee. Eli silloin kun meidän olkapää menee sijoiltaan, niin käytännössä tämä pallo on tuossa edessä. Se on semmoinen, niin kuin se näkyy, eli tuossa oli tuolla kaverilla, niin käytännössä olkaluun pallo on tuolla. Täällä on tämmöinen niin kuin tyhjä kolo tuossa noin. Se pitelee tässä kättänsä tässä edessä, niin se ei näe, mutta se kyllä niin kuin näkyy, että se on niin kuin pois paikoiltaan käytännössä. Ja ne on semmoisia, että ne pitäisi saada paikoilleen heti. Se, mitä sitten sen jälkeen tehdään, niin käytännössä sit me yleensä katsellaan rauhassa, että tukevoituuko se vaiko eikö. Ei me välttämättä heti mennä tekemään magneettia ja heti leikkaamaan sitä. Aika moni niistäkin itse paranee ilman leikkausta. Toinen on sitten se, että meillä on tämmöisiä AC-nivel luksaatioita. Itse asiassa se, kun olkapää menee pois paikoilta, mä sanon aina, että se on semmoinen, että sä kaadut
eteenpäin, eli se pallo menee eteenpäin, käsi ojennettuna, joskus kaadut taaksepäin, eli pallo on tämmöisessä asennossa, mikä on, niin silloin se lumpsahtaa tuonne eteen. Se, että jos meillä menee sitten solisluu lähtee pois paikoiltaan, eli tämmöinen niin sanottu aasinille luksaatio, ja tälle on tyypillinen, tähän on tämmöinen tyypillinen jääkiekkovamma, että taklataan, eli tulee taklaus tuohon ja solisluu nousee ylös. Eli nämä on sitten ne taklausvammoja, että käsi on tuossa kiinni vartalossa. Ja silloin nämä aseniivel vammat, eli silloin kun se solisluu nousee näin ylös, niin nämä me leikataan. Eli nämä kannattaisi pistää. Eli nämä olkapääongelmissa, niin sanotaan, että näissä se kahden viikon haarukka on hyvä. Eli kahden viikon sisällä mielellään saataisiin näitä niin kuin sitten meille arvioon. Sen takia, että voidaan sitten päästä tarpeeksi ajoissa leikkaamaan. Mutta nämä ei ole semmoisia, että piipaa autolla heti meille. Että kyllä näitä voi vähän katsella. Sitten meillä on tämmöinen kapitteli kuin nopeasti kehittynyt toimimattomuus ilman vammaa ja tähän liittyvää kipu. Tämä on semmoinen meille semmoinen tuskainen alue, että se ei toimi, se on kipeä, tehdään magneetti, kaikki on hyvin, mikä tässä on? Ja tämä on semmoinen kapitteli, mikä meillä aina sotkee. Meillä on kaularankaperäinen vamma, eli meillä on kaularanka prolapsi, eli välilevypullistuma. Joskus meillä on tämmöinen hermopunoksen tulehdus. Eli jostain syystä se hermopunos tulehtuu ja se on semmoinen hirveä kipeä. Sitten meillä on jäätynyt olkanivel. Eli käytännössä tarkoittaa, että se nivelkapseli, minkä sisällä se pallo yleensä pääsee liikkuun, niin se tarrautuu kiinni, kutistuu ja sen jälkeen se ei liiku mihinkään. Eli se käsi on semmoinen. Tai sitten meillä on tämmöinen, jota niin kuin joskus näkee, niin meillä on tämmöinen supraskapulaari hermo. Eli meillä tuosta kohtaa tuolta lapaluun etuosasta menee hermo, joka hermottaa näitä lihaksia täällä, ja sen päällä on semmoinen tiukka nivelside, niin jollakin tulee siihen pinne, että se painaa se, ja sitten nämä lihakset menee rusinaksi. Mutta tämä on vaikea kapittele, mutta jos on tämmöinen kipeä olkapää, joka ei toimi, eikä siinä ole vammaa, niin ei ole väärin pistää meillä aika nopeastikin arvioitavaksi. Ei akuutit. Näitähän sitten löytyy. Eli meillä on jännetulehduksia, meillä on limapussitulehduksia, meillä on rustovaurioita kulumia, AC-nivelen kulumaa, eli tuossa näkyy, miten tämä solisluun ja olkalisekkeen välinen nivel, niin siinä ei ole mitään rakoa jäljellä. Meillä on kulunutta kuffia, kulunutta laabrumia, siellä on nivelkalvopoimua, eli tämä on hirveän laaja tämä kapitteli, mikä tämä on. Mutta tyypillisesti niillä on se, että ei ole vammataustaa, vaan tulee pikkuhiljaa. Sitä voi selvitellä sitten kysellä, että okei, mitä kautta tämä on, mikä liike sun muuta, rauhoitella. Tulehduskipulääke, kylmä pakkaus, ottaa sitä liikettä pois, mikä sattuu. Sitten meillä on näitä muljahtamisia. Ilman että on käynyt täysin pois paikoiltaan olkanivel, joillekin kuluu se tämä laabrun rakenteesta. Teidän materiaalissa on näitä penkkipunnertajia. Ja niille yksi tyypillisin on se, että niille tulee tuonne takaosaan se itse asiassa kulma ja löysyys. Eli kun ne vetää sen ylös, niin niistä tuntuu, että se muljahtaa pois paikoiltaan. Sitten kun se on takaosassa se löysyys, niin sitä on vaikea huomata. Näin itse sanoa, että kun tekee joku liikkeen, niin sitten se muljauttaa. Ja itse asiassa monesti nämä kaverit pystyy itse näyttämään sen paljon paremmin kuin yksikään lääkäri. Ne aina näyttää, että katsokoon. Eikö se ole hassun näköinen? Sitten aina muljauttelee sitä tuossa pois paikoiltaan. Se on niin kuin se takalabru. Se on tämä penkkipunnerus, mistä itse asiassa ne saa sen vamman. Mutta ei näillä ei ole kiire. Sitten meillä on niin meidän hauislihakset pitkään, ja semmoinen narumelihänne tulee tuossa, jollakin se hyppii siinä. Yleensä se rauhoittuu itsekseen, tai sitten voidaan joskus myöhemmin käydä korjaamassa. Sitten meillä on napsahtamisia ilman kipua tai kivun kanssa. Meillä on rustoläppiä. Meillä voi olla pieni reikä jossain jänteessä, joka napsahtelee. Meillä voi olla irtokappaleita, biceps. Yksi tyypillisimmistä napsujista on se, että jos meillä on AC-nivelen kulma, eli jos ne tekee paljon sitä hartiatason yläpuolella liikkeitä tai semmoisia ojentamisia tänne näin rahiseen napsahtelee, niin yleensä se tulee tuosta. Ja se, että jos ei ne ole hirveän kivuliaita, vaan ne rahiseen napsahtelee, niin ei kannata sitä ääntä hoitaa, vaan sitä kipua sitten, että jos se alkaa pikkuhiljaa tulla. Sitten taas tämä, että jos meillä on vamma, mutta jos se on tukeva, että se ei petä, ja jos se toimii, voidaan ihan rauhassa katsella. Se, että vaikka se olisi kipeä, niin voidaan ihan rauhassa katsoa, jos se on tukeva ja toimii, ei ole mitään hätä. Sitten voidaan katsella, mikä on. Meillä itse asiassa siihen kiertää kalvosimeen, niin siihen tulee pieniä reikiä.
koska tota, niissä menee puolesta vuodesta vuoteen, niin ne monesti paikkautuu itsekseen tai niistä tulee kivuttomia. Se on vaan pitkä aika se, että aina kun menee tänne, niin aina sattuu. Menee tänne, sattuu. Mutta tota, suurin osa ihmistä sanoo, että puolen vuoden jälkeen, niin hei, tämä on ihan hyvä. Tai vuoden kohdalla sanoo, että ei, ihan hyvä. Ja se, että ero siihen, että me käydään nämä pienet reijät paikkaamassa leikkaamalla verrattuna siihen, että tota, hoidetaan ei leikkaamalla, niin on se, mä aina sanoin, että se leikkaus on vaan temppu. Me käydään joku pikku reikä, niin se menee puolesta tunnista tuntia, kun me käydään paikkaamassa se. Se ei ole mikään ongelma, vaan se, että me rajoitetaan sen käden liikettä sen jälkeen. Me rajoitetaan vähintään 6 viikkoa, jopa 3 kuukautta, se monesti jäykistyy ja sitten vasta puolen vuoden jälkeen niistä alkaa tuntua, että tämä on hyvä. Verrattuna siihen, että sulla vähän sattuu aina siinä jossain liikkeessä, mutta sä voit käyttää kättä vapaasti. Ja sen takia tämä monesti se, että joku pikku reikä, niin se, ja mä itse vähän seuraisin sitä ja katsoisin, että mihin päin se menee. Et jos alkaa tulee voimapuutos, niin silloin se tarkoittaa, että se jänne on vähän isommin reven. Olkapäistä kysymyksiä. Mä voin sanoa, että ortopedia on se polvi. Olkapää, selkä tai mikä tahansa. Ortopedit haluttaisiin, että olisi avaruustiedettä ja tällaisia ihan tajuttoman vaikea, magea alue, mutta suoraan sanottuna tämä aika perusjuttu, peruskauraa, käytännön järjellä pääsee niin kuin hirveän hyvin eteenpäin, mikä tämä on. Netistä saa hirveästi tietoa, se ongelma on se, että siellä on aktiivisemmat kirjoittajat on niitä, se 5%, joilla ei ole kaikki mennyt hyvin, 95% tyytyväisiä, niin ei ne sinne kirjoita. Et siellä on paljon legendaa tämmöistä, mutta siellä on paljon neuvoja. Mutta se niinku, ei kannata liika pitkälle eksyä, vaan nämä on ihan perusjuttuja, tietyllä tavalla yksinkertaisia juttuja, mitä nämä kuitenkin aina on. Mitä sä teit? Mikä kohta kipeytyi? Ota tuo rasitus pois, hoida kylmällä, hoida kipulääkkeen. Tätä yksi kapitteli, joka liittyy jonkun verran tähän teidän työympäristöön, niin on nämä steroidit. Ja tätä, se mikä näihin liittyy, mitä me niin kuin törmätään, niin on se, että jänteet paukahtelee poikki. Eli tuossa esimerkiksi tässä on hauislihaksen alaosan jänne, on käytännössä irronnut tuolta, niin silloin me nähdään se, että se hauislihas itse asiassa nousee tuonne ylös, eli siinä ei ole sitä jännitystä enää tuolla. Ja se, mikä näiden steroidien niin kuin merkitys meidän kannalta on se, tai mitä näkee ja mitä niin kuin, kun mä itsekin toimin urheilumaailmassa, niin mikä se apu siellä on. Teillä oli joku luento täällä, siellä oli joku ihminen pitämässä paljon viisampi kuin minä tästä aiheesta, mutta se niin kuin aina ajatellaan, että se hyöty ei ole niinkään se, että se steroidi itsessään kasvattaa sitä lihasta, vaan se hyöty on se, että se lihas palautuu paljon nopeammin, jolloin me pystytään paljon enemmän treenaamaan. Sen sijaan, että normaali kaveri pystyy kerran päivässä vetämään tunnin, 2 tunnin treenin, niin nämä pystyy vetämään niin kuin 2 tai 3 treeniä päivässä. Ja se steroidi ansiosta, että se tavallaan niin kuin palauttaa. Mutta se, mikä takia nämä jänteet sitten menee poikki, on se, että se lihas palautuu, mutta jänteet ei. Eli nyt on Jenkeissä oli sellainen joku tutkimus, missä ne katsoi niin kuin näiden jänteiden palautumista, että kauan siinä menee, että ne jänteen se rasitus häipyy. Niin käytännössä tämmöinen treeni, mikrotrauma, siinä menee 48 tuntia, että se jänne palautuu. Ja tämä on itse asiassa sellainen asia, mitä mä tuolla toitotan näille junioriurheilijoille, kun ne urheilee nykyään niin hirveästi, että vähän unohdetaan tämä, että nämä nuoret tarvitsevat tätä palautumisaikaa. Ja tämä toinen praasi, että kehittyminen tapahtuu levossa, ei rasituksessa. Et sen takia se levon merkitys. Mutta se mikä sitten näille on itse asiassa tyypillistä on se, että mitkä menee anabolisten steroidien käyttäjiltä, mitkä rasahtaa. Ja käytännössä tämmöinen niin kuin potilasryhmä meillä, niin voisin sanoa, että 95% nämä on semmoisia isoja möykkyjä. Sen näkyy se, että joka ikisen kohdalla ne miettii, että onko tuo luonnollisesti rakennettu vai ei. Sitten kun niitä kysyy, suuri osa niistä sanoo, että he käyttää anabolisia. Ja se, että rintalihas repeytyy tosta, niin kyllä se on 95% se on tämä ryhmä, kenet repeytyy. Se, että hauslihaksen alaosa lähtee irti, 95% se on tämä ryhmä, jolta lähtee. Tai sitten jos tämä ojentaa jännittää, niin se on tämä porukka, jota lähtee. Että ei näitä oikein muilla tapaa. Ja se on vaan se, että muut ei pääse semmoiseen rasitukseen kuin mitä nämä pääsee. Sitten mitä tietysti näillä voi olla, niin on
se jänne vaikutus tulee kaikkialle. Se on kiertäjäkalvoisia, mutta se on akillesjänteet, se on reisilihasjänteet, polvilumpion jänteet ja sitten tämä takareiden jänteet. Mutta tämä kolmikko on semmoinen, että kyllä on, niinku, tässä on nämä anabolisten käyttäjät niinku, yliedustettuna, mikä se on. Nyt mä lopetan puheen. Kaikki on nälkäisiä ja väsyneet. Kiitollis pitää ennen ruokataukoa tähän luentoon. Onko kysymyksiä? Mä voisin kysyä yhden kysymyksen, kun mä seuraan tuossa tuommoisen 9-vuotiaan pojan harjoittelua. Se harjoittelee 2-3 kertaa viikossa niin semmoisia 1,5 tunnin treenejä, jalkapalloa. Ja tämän päälle tulee vielä salibänditreenit, niin mitä mieltä sä oot tämmöisestä annoksesta tämmöisen ikäiselle pojalle? Mitä tapahtuu näissä suhteissa tämmöisessä tuloskysymyksissä? Kuinka monta kertaa viikossa salibändi on? Salibändi on 2 ja jalkapallo 3. Ja se on 5 kertaa viikossa? Joo. Se on iso määrä. Mulla on 8-vuotias poika, niin siellä on yksi päivä viikossa, kun siellä ei ole urheilua. Ja nyt mä vähän todennut tuon puolison kanssa, että nyt aletaan rajoittaa tätä hommaa. Et se ongelma se, että salibändit, jalkapallot, jääkiekot, niin se valmennuspuoli tällä hetkellä sanoo, että nyt pitää treenata, pitää kaikessa käydä, harjoitellaan paljon. Ja ne unohtaa tämän levon. Ja mä sanoin, että mä näen esimerkiksi jalkapalloilijalle, niin vastaanotolla käy ihan hirveän paljon just tämän ikäisiä. Ja ne rasittaa, ne pelaa vuoden läpi, nykyään kesäsarja, talvisarja. 9-vuotiaat kysyy, että no kauan sulla on ollut taukoa vuoden aikana ilman jalkapalloa. Ne sanoo, että 2 viikkoa. Niin, se on aika vähän. Ja näille tulee rasitusvammoja, että on 5 kertaa viikossa 9-vuotiaille, se on paljon. Mutta se mitä mä aina sanon, kun nehän haluaa. Ne haluaa mennä, ne haluaa treenata. Se ei ole mikään ongelma. Ja se, että treenaa paljon, se on ok. Mutta se ongelma on siinä, että meidän pitäisi saada parempia valmentajia sekä jalkapalloon että salibändiin sun muuta, jotka ymmärtäisi sen, että ne treenit pitäisi olla monipuolisia. Eli jos kun me puhutaan tästä lihaksista ja jänteistä, niin sen sijaan, että me joka treeni kulutetaan ja rasitetaan niitä samoja lihaksia ja samoja jänteitä, niin me joku päivä tehtäisiin enemmän keskivartaloon, joskus jalkoihin, joskus ylävartaloon, jolloin se toinen paikka ehtisi palautua. Eli se pitäisi olla paljon monipuolisempaa, on se. Että kyllä mä sanoin, että 5 kertaa viikossa, jos ne on aina sitä samaa, niin kyllä siinä on itse asiassa riski rasitusvammoille olemassa. Et joko se pitäisi rytmittää, tai sitten se harjoittelu pitäisi olla tarpeeksi monipuolista. Ennustaako se jotenkin tulevaisuutta sitten sen pojan suhteen, että minkälainen niin kuin aikuisuus sille tulee tämän kovan treenaamisen jälkeen? Hyvä aikuisuus. Se on vähän yksilöstä kiinni. Itse asiassa mä antaisin sen haasteen nykyään näille valmentajille, valmennusporukalle ja tämmöinen ymmärtämys. Mä oon itse asiassa aika paljon noiden nuorten kanssa tekemisissä ja mä oon koko ajan yrittämässä sinne tuoda enemmän tätä tietotaitoa, omaa tämmöistä ajatusta. Se muuta, että se paine on itse asiassa valmennuspuolella, että nämä pojat tekee sitä, mitä niistä käsketään. Että se valmennuspuolen pitäisi olla fiksu, että ne tajuisi sitä monipuolisuutta. Ja se, mikä niin kuin mua jalkapallo, meillä on ihan hirveä hypetys jalkapallossa tällä hetkellä, että meillä on ihan hirveästi treenejä, niin sanottu ammattimaisuutta, kaikkea muuta. Mutta se, mitä mä itse katson, niin se on kuitenkin aika yksipuolista, mitä siellä tehdään. Ja läpi vuoden, ja tuolla vedetään jollain 20 asteen pakkasilla ulkokentillä maksimispurtteja, eli käytännössä oikein hakemalla haetaan verta nenästä, että saadaan niin kuin joku paikka irti tai rikki. Ja siellä niin kuin unohdetaan esimerkiksi jalkapallopuolella, niin en mä näe, että ne tekee keskivartaloharjoitteita, en mä näe, että ne tekee niin kuin monipuolisia jalkaharjoitteita. Että tavallaan se valmennuspuoli on se, mikä meidän pitäisi saada kuntoon. Että ei me voida, se, että jos se poika alkaa valittaa, että väsyttää, et ehkä vanhemmille neuvo se, että jos teidän poika sanoo joku päivä, jos teidän poika tai tyttö treenaa ihan hirveästi, joku nuori, ja sanoo, että tänään ei jaksaisi mennä, niin älkää pakottako, antakaa levätä. Niitä lepopäiviä pitäisi olla tarpeeksi. Ja tämä on niin kuin meille tulossa Suomeen. Mä olin tuolla Jenkeissä suunnilleen vuosi sitten tämmöisessä kansainvälisessä koulutuksessa, missä oli NBA:stä, NFL:stä, yliopistosarjoista, lääkäreitä ja muita, niin tämä on ihan hirveä ongelma siellä. Ja jenkkinuoret ja Kanada-puolella treenaa ihan hirveitä määriä. Niillä tulee tytöillä, niin tulee rasitusmurtumia, niiden painot ei nouse, niin tulee nuorella heillä burnouttia, kaikkea muuta, että se on niin kuin ihan tajuton ongelma siellä.
Mutta sitten se, että kun nämä kaikki seurat jonkun verran, itse asiassa me vanhemmat syyllistytään siihen, niin kaikki on koko ajan sitä, että jos ei se treenaa tarpeeksi, niin tuleeko siitä tarpeeksi hyvä. Ja semmoinen tietynlainen paine, mikä siinä on, mutta tosiaan se on se, että me kehitytään levossa, ei rasituksessa, ja sitten se monipuolisuus, mikä siinä on. Et mun puolesta vaikka 7 kertaa viikossa, jos se on monipuolista. Mutta tämä on se ongelma, mikä siinä on. Muita kysymyksiä? Haluatteko syödä? Videolta tulee. Joo, voinko nyt kysyä? Joo. Joo. Hämeenlinnasta kysyisin tuosta, niin mikä on sinun ajatuksesi, että etorikoksipin, eli kauppanimeltä arkoksian käyttö, niin näissä erilaisissa vammoissa ja pitkäaikaisissa kivuissa, mitä sä suositat? Se on hyvä lääke, erittäin tehokas lääke, vähän vatsaystävällisempi lääke, mutta kyllä siinä se on aika paljon ongelmia sitten pitkässä käytössä, niin on munuaiset ja jos on sydänalttiutta, niin sydämellekään se ei ole hyvä. Et mä sanoisin, että mä itse käytän sitä lääkettä sillä ajatuksella, että jos on oikea tarve, niin käytetään tarpeeksi isolla annoksella ja lyhyt kuuri. Eli jos on joku jännetulehdus tai limapussitulehdus, niin sitten sen sijaan, että annetaan pientä annosta ja kitkutellaan sen hoidon kanssa, niin hoidetaan se sitten kunnon annoksella, joka tarkoittaa, että se on se 90 mg tai 120 mg päivässä, ja sitten se on se 7-10 päivää, ja sitten se on siinä. Mutta se, että sitten aletaan käyttää kuukausikaupalla esimerkiksi jotain 60 mg, 90 mg, niin kyllä sitten meillä aika paljon sitä haittavaikutusta tulee, että sitten se alkaa vaikuttaa vatsaan, sekin. Ja sitten tulee nämä munuaisongelmat sun muut. Että kyllä se on niin vahva lääke, että sen kanssa pitää olla varovainen tietyllä tavalla. Että esimerkiksi perusburanat on pikkusen turvallisempia, mutta meillä on itse asiassa vähän ongelmana se, että tämä urheilijalauma, joka popsii näitä lääkkeitä koko ajan. Että nehän niin kuin ajattelee, että kun aamulla syö puuron, niin samalla ottaa tulehduskipulääkkeen. Ja sitten meidän pitäisi päästä eroon, että enemmänkin pitäisi sit selvitellä se, että minkä takia käyttää ja olisiko joku muu hoito, mikä siihen on. Että jos teillä on semmoisia kavereita, jotka joutuu käyttämään viikkokaupalla, kuukausikaupalla, niin kyllä mä käyttäisin ne arviossa. Että katsoisin, että jollain erikoislääkärillä tai lääkärillä, että pystyisikö sitä vaivaa hoitaa jollain muulla kuin sitä, että ne popsii sitä koko ajan. Että hyvä lääke, mutta mieluummin isolla annoksella lyhyt kuuri, mutta ei pysyväis käytössä. Vastasko kysymyksiin? Ehkä. Joo, vastas kiitos, kun meillä on näitä kipulääkeongelmaisia täällä ihan pilvin pimein täällä vankisairaalassa. Ja näille herroillehan tunnetusti sattuu ja tapahtuu, vaikka niitä kieltää, niin se 70 kilon ylätaljaveto on oikein kansanhuvi heidän keskuudessaan, ja sitten sen jälkeen tarvitaan kipulääkkeitä ja sitten rutistaan siitä, että miksi mä en saa tramadolia, miksi mä en saa jotain muuta vahvempaa. Tämä on tämmöinen arkipäiväinen, jokapäiväinen juttu. Kiitos vastauksesta. Joo. Mä voin sanoa, että teidän toimintaympäristö on, voisin väittää, että äärettömän hankala näiden lääkitysten ja näiden kannalta, että mä luulen, että se mitä itse tapaan, niin potilasryhmä on semmoinen hirveän ajeeraava ja semmoinen hyvin tietotaito löytyy vaikka kuinka paljon ja panadolit vaan naurattaa ja buranat vaan naurattaa, että pitää saada niinku vahvempia. Ja niinku, se mikä ehkä itse näkee, mikä niinku auttaa siinä on se, että olisi tämä lääkityskäyttö, niin olisi keskitetty jollekin tietylle ihmiselle, on hyvin johdonmukainen se homma, että ei tälle kaverille, kun sä käyttäydyt noin nätisti, niin sä saat 100 kappaletta, ja nyt kun sä mökötät, niin sä saat vaan 10. Vaan se on niin kuin, vaan semmoinen hyvin johdonmukainen, mikä se on, ja hyvin tiukka linja, mikä se on. Mun on todella helppo sanoa tää, että mä tiedän, että ihmisten kanssa yhdessä tekeminen ja se, että se yhteistyö pysyy yllä, niin se on aika hankala kapitteli, mikä se on. Ja tää lääkekäyttö, niin jos teet panakorit siinä vaiheessa, tämä on niin kuin tyyppihomma, että buranat, panadolit naurattaa, tradolainit on hyvin, kun ne on tarpeeksi isoannoksisia ja panakoritkin on hyvin, mutta mieluummin poreena. Ja sitten jossain välissä tuli tämä buumi, että kaikilla oli hermokipu, että piti saada lyrikaa. Ja
mä ihmettelin sitä aikoina, mä olin Töölön sairaalassa siinä vaiheessa. Mä ihmettelin, kun nämä, jotka oli nämä vanhat sekakäyttäjät ja narkkarit, niin ennen ne tuli aina halusi näitä kaikki morfiinijohdannaisia sun muuta, mutta nyt kaikki halusi lyrikaat, kaikilla on hermokipuja. Mä ihmettelin, mikä tämä homma on. A-klinikan säätiön ylilääkäri joskus soitti sinne, meille tuli joku tapaus, mutta sä haluat katsoa, että lääkitys menee kuntoon, ja sanoi siitä lyrikasta, että älkää ihmeessä antako, että se potentoi nämä kaikki muut lääkkeet niin voimakkaasti, että sen takia ne haluaa. Eli se, että saatat lyrikaa ja saatat joku panakodin, niin sä saat siitä panakodista melkein 10-kertaisen vaikutuksen irti. Eli se lääke perustuu siihen. Eli silloin mä tajusin, että okei, tämän takia kaikilla on hermokipuja, että mikä on. Kiitoksia. Tässä kohtaa täytyy sanoa, että me ollaan se yksikkö Suomessa, jossa kivun käypähoitosuositus oikeasti toteutuu. Siitä mä oon todella ylpeä, että meillä kipua hoidetaan johdonmukaisesti, selkeästi ja yhteisillä linjauksilla, jotka on ihan käypähoidon mukaisia. Se mitä niin kuin itse kaipaa tuo sairaalamaailmassakin ja itse asiassa erityisesti näiden hankalampien tapausten kanssa, niin on se, että olisi se anturi, mikä pistetään tuohon poskeen kiinni ja sitten se näyttää, että mikä se, onko täällä kipua vai eikö täällä ole kipua ja paljon siellä on kipua. Ei se, että me niin kuin se joudut aika monesti hankaluuksiin sitä, että joku vaivaa, että mulla on ihan hirveät kivut ja on hymy naamalla, niin olet sillä, että no pitääkään tämä paikkansa vai ei. Että se on niin kuin tämmöinen ihmisten arvio, sitten meillä on eri kulttuureille, meillä tulee tuolta toisesta kulttuurista, tulee ihmisiä, niin ne on niin kuin joku tikku varpaassa, niin siellä tulee ambulanssilla ja täristää ja niin kuin käyttäytyminen erilaista, että se arviointi on vaikea. Hyvä. Hei, suuri kiitos Jaro tästä. Kiitos.